näillä luennolla tapana ollut, että kaunit tuota, on tuolla kansalaisopistolla tarjolla ja luennot on ollut aina ilmaisia. Ja tämä luento tosiaan jäi viime keväältä, kun se koronahurraatus alkoi, niin tämä jäi sitten meiltä pitämättä. Ja kun tuota Eevan kanssa mietittiin, koska tämä pietää, niin mä sanoin, että no, eikö se taiteelle ei hyvin passaa, jos sitten korona on ohi. Ja näinhän tännehän tämä passaa tosi hyvin, kun tämmöisestä taiteilijasta kyse. Ja kun minä olen tämän viime keväänä tämän luennon tehnyt, niin mulla ei tietenkään sitä kirjaa ole, jonka pohjalta mä olen tehnyt. Eli Raakel Liehun Helenestä on tehnyt tämän jutskan, mutta tuota, mulla on muita kirjoja. Mä löysin tuolta Vieremän kirjastolta, sain ihan hyviä kirjoja, että noita voi sitten katella luennon jälkeen. Ensimmäisenä mä haluan lukea teille, kun Helene oli Pariisissa ja hän on sitten kirjoittanut tuota kotiin kirjeitä. Pariisi 1880. Olimme valinneet taidekouluksemme Treladella Vignyn. Minä en ole sitten mikään ranskalainen, mä oon ihan savolainen. Mä sanon savolaisittain nämä nimet. Sillä merkittävä taiteilija Jules Bastien Lepage vierailee viikotkin ohjaajana siellä. Milloin hän tulee, kyselemme levottomina Madame Treladilta, kun viikkoja on jo kulunut. Haluaisimme vihdoin oppia maalaamaan, ei enää akateemisen jäykästi, vaan modernisti, rohkeasti. Pian, Madame lupailee ja ärähtää villille koiralleen. Hän, entinen taiteilijamalli, on perustanut taidekoulun ja käyttää akatemian opettajia ohjaajina. Miksi me emme saa koskaan maalata alastonmallin mukaan, Wester kysyy. Madame ei vastaa. On taidekouluja, joissa miehet ja naiset tekevät rintarinnan tutkielmia alastomasta. Me Trelaan valinneet, piirrämme irvistelevää murrosikäistä poikaa. Eli jos muistatte aikaisemmin, ne, jotka ovat olleet aikaisemmilla luennilla, niin muistaa, että on aina ollut tämä naisen asema, niin aina semmoinen vähän vaikeanpuoleinen tuossa 1800-luvulla, 1900-luvun alussa, ja naiset on saanut taistella koko ajan, niin myös Helene olemassaolostaan ja tuota tästä taiteilijuudestaan. Siinä oli semmoinen kirjeote siitä, että Liehu on ottanut jonkun verran sinne ihan suoraan niitä kirjeitä omaan kirjansa, jos haluatte joskus lukea, niin ne on ihan mielenkiintoisia. No niin, Helena Sofia, hänhän oli Helena, kristitty nimellä Helena, mutta hän myöhemmin muutti nimensä Helenen muistaakseni. Ihan väärin muistan, niin ihan tuossa alta murrosikäisenä jo päätti, että hän on Helene. Hän syntyi Svante ja Olga Schjerfbeckin perheeseen. Sinne syntyi yhteensä 2 poikaa ja 3 tyttöä, mutta vain Helene ja Magnus, Helenen isoveli, selvisivät elämään ja muut kuolivat pienenä. Äiti suri Olgaa. Olga on tuossa kuvassa. Hän ei niinkään Helenestä, hän oikeastaan oli niin kuin katkera siitä, että Helene se oli elossa, mutta tuota Olga kuoli, joka oli hänen esikoisensa. Ja Helene kärsi siitä syvästi, vaikka hän hoiti äitinsä hautaan asti, niin siitä huolimatta äiti ei näyttänyt, että hän arvostaa Helenen tätä taiteilijuutta Helenelle suoraan, ja se oli niin kuin semmoinen katkera pala hänelle. Helene kärsi koko elämänsä äidin kaipuusta. Hän syntyi 1862 Helsinkiin, Venäjän suurruhtinaskunnan rusikoimaan Suomeen aivan pieneen vuokra-asuntoon vähävaraisen perheen toiseksi tytöksi. Esikoistytär Olga Sofia ja nämä muut sisarukset Aino ja Tur kuolivat jo pieninä vauvoina ja lapsina. Tervetuloa. Schjerfbeck itse on kuvailut lapsuutta ilottomaksi ja vakavamieliseksi. Ja se, mistä Helenellä on sitten näitä taipumuksia tähän piirtämiseen, on isä Svantelta. Hän oli taitava kartanpiirtäjä. Hän ei niin kuin mitään taidetta tehnyt, mutta kartat, kun ajatellaan, että karttoja pitää piirtää, kyllä ne on aika yksityiskohtaisia ja tarkkoja täytyy olla, ja kyllä siinä luovuutta tarvitaan siinäkin, varsinkin siihen aikaan Suomessa. Hän oli pienipalkkainen rautateiden konepajan virkamies ja kuoli keuhkotautiin, kun Helene oli 13-vuotias. Ja äiti Olga taas kuului Prince-sukuun, joka oli länsimaalaista sotilassukua. Siinä oli sekä saksalaista ja ehkä ranskalaistakin verta.
Ja Helenaa, joka muutti siis nimensä Heleneksi myöhemmin, kutsuttiin myös Ellaksi tai Elliksi. Ja kun hän oli 4-vuotias, niin hän kaatui, tai oikeastaan he leikkivät Magnuksen kanssa, tietysti juoksivat siellä pienissä rapuissa, ja hän kaatui sitten niin pahasti, että hän mursi lonkkansa ja joutui sänkyyn lepäämään pitkiksi ajoiksi. Siihen aikaan ei niin kuin, ja varsinkaan tyttöjä minnekään lääkäriin sairaalaan viety, eikä pahemmin hoideltu, ajateltiin, että se nyt siitä paranee. Eikä hän oli sitten ihan pitkän aikaa pelkästään sänkypotilaana. Tässä jäljet, Milaperäksen kirjassa tässä, varsinkin tässä, niin puhutaan siitä. Mä sen verran kerkäsin tätä alkua lukkeen, niin jos haluatte lukkeen, niin ihan sitä tarinaa, että miten ikävää se oli hänen olla siellä sängyssä pitkällään, kun ei päässyt liikkumaan ja odottaa, että se lonkka paranee. Ja se parani, miten parani, hän linkkasi koko loppuelämänsä. Mutta isä toi tytön viihdykkeeksi kyniä ja paperia. Ja siinä oli vielä sekin sitten, että hän piirsi sitä äidiltä sallaa niitä piirustuksia. Toki hän niitä sitten toi, kun pystyi kävelemään, niin lipastolle tai äidille itselle. Äiti pisti kaikki aina laatikkoon. Ja taas uusi piirustus tähän tyyliin. Ja lääkäriä pyydettiin, niin se, Helenan lapsuuden aikana oli siis semmoinen, siis todelliset ne nälkävuodet. Ja kaikesta oli puutetta. Ja sen takia sitä lääkäriäkään ei pyydetty. Käytännössä sillä lääkärillä oli varmaan jotakin muutakin tekemistä kuin hoitaa Helenan lonkkaa. Helenan eli Ellin, häntä kututtiin silloin Elliksi, niin häntä katsottiin sitä lonkkaa vasta myöhemmin, paljon myöhemmin tapaturmasta. Ja kävely sen takia viivästyi. Ja Helena istui sitten tosiaan ikkunan ääressä ja tarkkaili maailmaa. Ja tuo kuva tuolla tuo Toipilas. Hän on piirtänyt. Hän on kyllä väittänyt, että siinä on ollut tietenkin toinen malli, mutta kyllä siinä niin kuin näkee, että hänellä on niin kuin siinä omakohtaista kokemusta. On Toipilaassa. En tiedä, kuka tuo on tehnyt tuo huovutustyö. Todella upea työ. Ja vamman vuoksi Schjerfbeck ei tietenkään päässyt kouluun. Hän sai kotiopetusta ja senkin takia hän oli niin kuin koko elämänsä ajan hän tunsi itsensä hyvinkin ulkopuoliseksi. Hän luki paljon suomen kielellä, vaikka kotikieli heillä oli ruotsi. Ja hän osasi myös saksaa, ranskaa, venäjää. Siihen aikaan paljon luettiin muita kieliä. Ja kielitaidosta oli hänelle paljon hyötyä, koska hän lähti alaikäisenä maailmalle ja kansainvälisiin taidepiireihin.